Alright, meillä on tässä tämmönen sukeltaja, tämmönen kuuma jätkä ja tämmönen entti. Jos joku näin Lord of the Ringsi tottakai. No joo, mennään. Otetaan tää kuplamies seuraavaksi. Se on toi sukeltaja. Kuplamies! Vesiteemainen jäbä. Tää on nätti meistä. Mä rakastan vesimeistoa ylipäätänsä. Noniin. Sitä on sammakko, joka sylkee jotain pikkusammakoita. Tai se on iso. Ehkä se on kuin rupikonna. No, mutta rupikonnathan on isoja ja rumia. Ei siis, no toi on iso. No ei ruma. Mut, ah. Sammakko vai konna, en mä tiedä. Oh yeah. No niin, noi on tosiaan tippuvia. Wow, wow. Oh yeah. No hieno toi vesipotos. Mä aina tykkään vesimestoista. Mä oon semmonen vesihirviömies itsekin, että mä tykkään sukeltamisesta. Aina kun mä oon etelässä, mä oon vedessä aina sukeltamassa. Ja olis hienoa päästä sukeltamaan oikein kunnolla niinku varusteet ja kaikkeen. Mut anyways. Nyt ollaan veden alla eka kerta Mega Man-peleissä. Ja sen huomaa, kun hyppii, niin tää painovoima vaikuttaa. Mä otan siis simpukka pahiksi. No niin. Ja tossa ylhäällä on piikkeet, pitää varoa, ettei osu siihen. Kato katkarapuja! No esineetkin reagoi veteen, tää on hienosti, hieno efekti. Tota pitää iskeä tohon lamppuun. Se on saan lyhtykala. No niin. Tuottiin se. Nyt pitää olla varovan, ettei hyppi, koska jos painaa vähänkin liian lujaa tuota hyppynappulaa, niin hyppää ihan helposti tonne kattoon. No niin, pitää ihan varovaisesti hyppiä. No okei, okay, taasi medusapaskiaisia tulee tässä ja piestään. No niin. Hyvä mesta se valitsit. Kiva, ne sukeltaa alas tiettyyn kohtaan, jos ne alkaa seurailemaan mua tolleen. Wow, mä selvisin. Uh-oh, selviäkö tästä? No totta kai mä selviän nyt tästä. Jei, toinen tommonen kala. Haukki on kala. No tuo ei oo hauki. Tuo tommonen syvän, erittäin syvän meren kala, joka osaa lyhtyä ja kaikkea. Lyhtykala. No niin. Wow. Sammakko taas. Enpä tiennyt, että sammakot ihan näin syvässä vedessä asuu. Rapuja! Jatketaan taas tätä Niagara-vesiputausta juttuja. No niin. Normaalisti mä aloitan aina Bubble Man -kentistä. No niin, nyt me tullakin kihon luo. Jätkään luo tänne. No niin. Käytetään metallimiehen metalliteriä sitä vastaan. No niin. Siinä on kuplamies. Jätkä heittää kuplia ja sit se ampuu. Sillä on oma arm booster, se on arm cannon niin kuin Mega Manilla. No niin. Harmi, ettei itse osaa uida. No niin, homma on siinä. Ja nyt ollaan hoidettu kuplamies. Jippikaijee. No niin, mitäs seuraavaksi? B. Get equipped with bubble lead. Kuplalyijy, mitä helvet. Ja passu näyttää täältä. No niin. No niin, meillä on vaan kaksi kaveria jäljellä. Kiimamies ja stondismies. Niin. No.